Terve kaikille, mun nimi on Ani, jos joku nyt ei muka vielä tiennyt sitä. Itse asiassa laskelmien mukaan about 7 miljardia ihmistä ei tiedä, mutta se ei ole tämän videon pointti. Tämän videon pointti on siis arkipäiväiset nolot asiat. Noloi juttui, mitä tapahtuu kaikille, mikä on tosi arkipäiväistä, mutta silti aika noloa ja tyhmää. Ensimmäinen nolo juttu on se, että sä unohdat jonkun tyypin nimen. Se on oikeesti niin kiusallista joka kerta. Mä kerron teille nyt esimerkin siitä, kun mä unohdin yhden tyypin nimen ja se oli todella kiusallista. Me istuttiin semmoisessa ruokalassa, meitä oli minä plus oliko siinä tyyli 4 muut tyyppiä. Yksi niistä tyypeistä oli sellainen, että mä tunsin sen niinku jotenkin, mut sitten kuitenkaan niinku ollut tyyli ikin tavannut sitä. Mut niiden kaikkien muiden nimet mä muistin paitsi sen. Ja sit jostain syystä mä päätin heittää jonkun sellaisen läpän, missä mä aloin niinku, missä mä niinku kiersin ne kaikki tyypit ja sanoin niitten nimet yli joku, että ja Tompalla on semmoinen, ja Miskalla on semmoinen, ja Peterillä on semmoinen. Ja sit kun mä päädyin siihen, mä muistin, että oh shii, mä en muista ton tyypin nimeä. Mun on pakko sanoa kuitenkin nimi, koska mä sanon näitten kaikkien muittenkin nimet. Enhän voinut sanoa mitään nimeä, kun mä en muistanut mitään nimeä. Siis se oli niin noloa, koska kaikki niinku tajus sen, että mä en muistanut se tyypin nimeä. Kakkosena täällä mun listalla on se, kun sä unohdat jonkun tyypin kasvot. Sä oot esittäytynyt jollekin tyypille jo aikaisemmin, sit sä näet sen uudestaan jossain. Ja se moikkaa sua tosi silleen tuttavallisesti, mut sä oot unohtanut sen kasvot, niin sä meet silleen niinku käsi tervehtää sitä ja sit se on silleen, me ollaan itse asiassa esittäydytty jo ja sit sä oot vaan silleen. Se on niin kamalaa, siis mä en kestä. Kolmantena tällä mun listalla on se, mä en tiedä pystyykö kaikki niinku samaistuu tähän, ainakin pääkaupunkiseudulla asuvat pystyy. On joku julkisen liikenneverkoston väline, esimerkiksi metro tai bussi, johon sä haluat ehtiä. Sitten sä oot vähän myöhässä, sä juokset ihan täysin, sä näet, että se sun metro kautta bussi, sanotaan nyt vaikka metro, että se metro on niinku siellä, se on oottamassa, se on lähös ihan just. Sit sä juokset ihan täysin, sä oot vaan trrrr, sä vaan juokset tididii, sä vaan hypit ihmisten yli. Sä oot just heittämässä kättä siihen oven väliin, mut sitten ovet menee kiinni. Ja kaikki näkee sen, että sä oot yrittänyt päästä siihen metroon, mut sä et kerännyt. Siinä ei pitäisi olla mitään noloa, mut se on aina yhtä noloa. Sit kaikki sen metron sisällä olevat, mä tiedän, että niitä naurattaa ja mua vaan ärsyttää ihan sikan. Siis mä alan aina niinku silleen oikein tosi paljon, kun mulle tapahtuu tolleen. Mä en tiedä, aatteeks te? Mut mä alan silleen niinku oikeesti yli huutaa. Neljäntenä tällä mun arkipäiväisnolouslistalla on se, kun sä koetat näyttää jollekin tyypille jonkun hauskan memen ja sit ne ei naura sille. Tää on ehkä varsinkin mulle tosi relevantti juttu sen takia, koska mulla on niinku todella kummallinen huumori. Tai siis mä saatan nauraa oikeesti niinku monta tuntia jollekin videolle, missä joku pulu syö heinää. Niin sit jengi on vaan silleen. Viidentenä tässä listassa on se, kun sun kaverit löytää sun salaisen Markus Martinus alttarin. Eiks meillä kaikilla ole semmonen? Kuudentena, ja mun mielestä tää on ehkä niinku kaikista noloin juttu tässä listassa, periaatteessa pitäisi heittää tää kymmenenneksi. Joo, heitetään kymmenenneksi. Eli nyt uusi kutonen, entinen 7, mutta nyt mä siirsin sen kutoseksi. On se, kun sä näet jonkun tutun jossain, siis se, kun te menette siihen kriittiseen kättelyyn, ja sit jompikumpi tekee jonkun tämmösen jutun, ja sit siitä tulee vaan tosi awkward, ja ei. Seitsemäntenä tällä listalla on se, kun sulla on joku sana mielessä ja sä haluat sanoa sen. Ja sä vähän niinku ehkä mietit liikaa. Esimerkiksi sanotaan nyt vaikka auto, niin sä oot silleen, että vitsi tuolla on hieno auto. Ja sit sä haluat sanoa sun kaverille, että sun mielestä, että hei tuolla on hieno auto. Sit sä niinku alat miettiä, että pitäisikö sun sanoa auto vai kaara. Ja sit sä sanot semmosen niinku omituisen sellaisen niinku yhdistelmän niistä molemmista. Hei, tuolla on hieno aukaara. Vitsi, mä heilutan mun käsiä paljon tässä videossa. Jaa, ei, Sä et pysy perässä, missä menee tuo? Skrrrt! Kahdeksantena tällä listalla on se, kun sä oot ostamassa jotain kaupassa, okei. Okay. Mahdollisesti tosi paljonkin niinku silleen asioita. Sit sä ladot ne siihen hihnalle tälleen, sit ne on silleen, että okei, okay, että 357 euroa. Sit sä oot silleen, no niin. Sit sä otat pankkikortti esille, sä laitat sen sinne masinaan. Ja sit sä vaan unohdat sen tunnusluvun. Sä vaan oot siinä silleen, sit sun pääs vaan alkaa liikkuu kaikki kaavioita. Te tiedätte sen meme, missä on se nainen ja sit sen niinku. Ja sit kaikki siinä kassan, siinä jonossa olevat, niin ne on vaan silleen, oh my god! Ja sit sä oot siinä silleen, ei mä kortti, en mä oo mikään köyhä, et mä en yleensä käyttäis mun korttia ja sen takia en muista. Yhdeksäntenä tällä mun nolouslistalla on se, kun sä tunnet, että esimerkiksi sun dödö alkaa pettää, ja sit sä et niinku oo tietenkään muistanut ottaa lisää dödöä mukaan, sulle ei oo mitään hajuvettä, ja sun on vaan hyväksyttävä se fakta, että
loppuillan sä haiset. Sä haist vitu pahalle. Tai sit jos sä oot jossain ja sit sä tunnet, että sun hengitys alkaa haisee ja sit sulla ei oo purkkaa ja sit sä ei niinku uskalla puhua ollenkaan sun kumkurtölleen, koska sä et pysty puhua, koska ihmiset lähtee karkuun. Sitten tämä kymppi, tää mistä mä aikaisemmin haippasin, että tää on varmaan nolo juttu koko listalla. Se kun sä oot kaverin luona, okei, sä meet vessaan. Sä väännät aivan järkyttävän paskan sinne pönttöön. Käytät ihan sikan paperia, että sä saisit kaavittua ne kakat pois sun pyllystä. Sit kun sä koetat vetää sitä vessaa, niin se ei vedä. Sit ne sun paskat ja ne sun paskapaperit vaan lilluu siellä vedessä. Ja sit sä oot sillä, oh my god! Sua pelottaa, että jos sä vedät uudestaan, niin ne vedet lähtee niinku nousee sieltä pytystä ulos. Sit siellä ei oo tietenkään siellä vessassa sellaista niinku ihme suppilaa. Vaan sä oot sieltä yli jonkun vessaharjan kanssa silleen. Mä en ainakaan ikinä uskaltanut mennä sanoa mun kavereille, että hei tota mun kakkatukki teidän pöntön, vaan mun on aina ollut pakko tyyli itse sukeltaa sinne. Mutta siinä oli mun, vitsi mikä taputus. Mutta siinä oli mun 10 arkinolous, arkipäivä, nolous, arkipäivä juttua. Jos sä pystyit samaistumaan mihinkään, niin pistä vaikka peukut ylös tai jotain. Ja laita tuonne kommentteihin, että mitä arkipäivän noloin juttuja mä unohdin kertoa tässä videossa. Jos sä haluut, niin laita myös kysymyksiä, onks nolo-sarjaa varten tonne kommenttiboksiin. Kiitos, että katsoit ja hei hei, mä teen tällaisen stereotyyppisen YouTubettajalopetuksen nyt, kun kerta täällä YouTubessa ollaan. Mikäli on tota logoa tuolla tai tuolla uskomista. Okei, moikka!